Kato, tuossa on vieressä tämä vetoraide, mikä on sähköistetty. Mutta ei tuollakaan kauheasti noin sähkökolppia. Tässä on ollut toinen raide, mikä on purettu. Tässä on edelleen toinen raide vielä. Päättyy tähän näin. Joki on aina. Joo, siellä on. Niin, ja sitten on. Ehkä joudutaan kohtaamaan. Mä muistan, että siellä on kohtaus ja kaksi muutosta. Kato taas. Kohtaus on 3.5 minuuttia, eli 5 minuuttia. Onko sun grafiikka? Mulla on täällä. Joo, mutta se ei kerro kaikkea. Tässä lukee, että 3 kohtausta. Joo. No. Niin kuin kovioon, missä on pitää pitkä seisotti, niin sinne ei ole kaikkien kirjoa, vaan ne kovioon siitä lasta. Ei. Junasta poistutaan, jos se on. Eikä se ole. Jos on ikään rikosta. Niin, ammonia. Onko se mahdollista ajaa?
Niitä oli neljä tavoitteita. Ei ollut tuossa puhuttu, että se oli. Ei, se tavaraa. Joo, me alitettiin. Yhden vuorokauden sisään. Eli 4 × 4. Eli kun erkaneet tässä tavaroissa. Neljä. Tämä on tavara alkaa siitä, mistä mä tiedän. Vaikea uskottaa. Se on katoamista tavara. Sillä oli varattu. Ei ne missään kokeilla koneita. Oli uskomattomia. Ja oli järkeviä se, että oli kaikki koneet käynnissä. Ensimmäinen oli pohjoisessa, mikä oli katsonut, missä tämä toimi, niin oli tämmöinen, että he lähtivät kontiomista varten. Niin ja kuolet kaksi teeveriä meni siihen. Kaksi teeveriä ja Tarolaan vauhdin. Ja otti sieltä työn rakapuutta ja loput veti ja rajan yli sitä. Ja se oli ihan säännöllistä. Toinen oli vastaavanlainen. Tultiin tänne Kokkolalle, että Ylivieska Kokkolan mahdollista samanlainen. Jakopan. Ylivieskassa jätettiin juna 4 ja samoilla miehet, jotka palautettiin samalla ja ne lähti kotivarikoimaan yhtenä junaan. Sitten Kaskille oli seuraava. Sitten oli kiire mennä Kaskisista, kun lähti. Ei kun Kaskisissa on Nespio nyöppi, niin Tammu oli aikainen lähti. Tampereelle Kaskisista. Joo. Tampereelta lähti. Kun ne oli kaikki torstaina, niin perjantaina. 4 DV2. Tämä jälkimmäinen laiva tuli makuvaunut siihen, että kaikki on kanssa. Se oli nimenomaan perjantaina, eli kaikki koneet päästä.